的都来。Sauli. Mitä sä mun kysellä? Terve! Terve! No ei tarvi paljon esitellä. Sauli Kaskinen. Joka paikkaan sunkin tarvii tunkea. Mitä? Joka paikkaan sunkin tarvii tunkea. Niinpä. Se oli vitsi, mä pakotin äänen. Sauli, halusit tai et, niin sä olet sellainen ihminen, jonka pukeutumista seurataan aika paljon. Oho. Mutta me kaikki nähdään, että pukeudut tosi hyvin. Sulla on rokkaavaa nuorisotyyliä, voi sanoa tällä tavalla. Kieli vähän poskella, ei olla niin vakavissa, mutta näytetään aina hyvältä. Mikä on sun semmonen muotin moka, mitä sä muistat sun menneisyydestä? Mulla ei nyt mitään niinku vaatekappaletta silleen mieleen, no. Mutta niinku tukkatyyleistä, niin voin sanoa niinku, että joskus silloin 14 vuoden siniset rastat, niin ne ei nyt varmaan oo mitkään maailman hienoimmat. Näytä kuvia. Onko sulla ollut siniset rastat? On mulla, mutta ei mulla, mä voin näyttää sulle, mutta mä voin näyttää sulle yhden hienon kuvan, mä löydän tästä. Mutta sit mulla on myös ollut semmonen takatukka, ja missä on se lisätukka, sä muistat sen. Siis se, missä sulla on niinku, jatke. Anteeksi, mulla menee ihan, siis täällä niinku tekojatke. Ihan hirveä. Siis, mulla on ollut myös. Mitä mä oon ajatellut? Koska se oli vitsin hienon näköinen. Mulla oli tästä niinku laitettu niin paljon sitä lakkaa, että silleen niinku, että et sit ei päässyt niinku mikään läpi. Elikkä se oli niinku tästä sivu... Et todella sivuista lyhyet, iso tällainen ja sit jatka. Mulla ei ollut sinne asti. Joo, mulla oli. Joo. Mulla oli semmonen hiiri, semmonen näin pitkä hiiri. Mut se näkyy se, mistä se oli kiinni, näkyy tuolta takaa tosi kauan. Joo, toivottavasti takatukat ei tuu nyt uudestaan silleen muotiin. Ainakaan noin pitkät takat. Ei ne varmaan kellään mulla ollutkaan kuin mulla. Se oli sulla ja mulla, me oltiin ainoat. Kyllä. Sauli, kiitos. Miten sä meinaat jatkaa tästä? Meinaatko lähteä aamulla luistelemaan vai jatkaa ilta? Mä tästä nyt tämän haastattelun jälkeen kotiin nukkumaan ja aamulla taas luistelutreeneihin. Mitenkä se sujuu? No ei oikein vielä hirveän hyvin, mutta pikkuhiljaa. Mä haluan kyllä, mä en usko, että sä oot tässä ohjelmassa mukana. Mä en voi vieläkään käsittää. Mä luulen, että sä et edes osaa luistella. Mitä? Mä luulen, että sä et edes osaa luistella. Niin, no niin, mäkin luulin, mutta kyllä mä nyt jotenkin oon päässyt jo sieltä maasta ylös. Hyvä! Hei, ihana illan jatkoa. Kiitos, kun pysähdytit. Halaus.